Olen Maria Saarenheimo. Koulutukseltani olen psykologi ja psykoterapeutti ja toimin tällä hetkellä tutkijana ja omalla vastaanotollani Espoossa. Mä olen pohtinut tutkijana muistamista ja unohtamista, mutta sitten on ollut aina sellainen tunne, että vaikka tiede kuinka tarkkaan yrittää kartoittaa jotakin ilmiötä, niin aina jää jotakin Yli. jotakin sellaista, jota tiede kaikki ne kategorioineen ja, ja, teorioineen ja tutkimusmenetelmineen ei pysty tavoittamaan. Aikanaan väitöskirjassa jo yli kymmenen vuotta sitten pohdin iäkkäiden ihmisten muistelemista ja, ja silloin alkoi kovasti kiinnostaa se, että mitä oikein tapahtuu, kun ihminen muistelee omaa elämäänsä tai, palauttaa mielensä menneisyyden tapahtumia. 80-luvulla muistan, kun luin Milan Kunderan Naurun ja unohduksen kirjan, niin tuli semmoinen tunne, että joku oivallus loksahti kohdalleen siitä, että miten muistia voidaan manipuloida, miten menneisyyttä ja historiaa voidaan manipuloida ja miten muisti liittyy valtaan. Ja Nämä kysymykset yksilöllisestä muistista, ihmisten henkilökohtaisesta menneisyydestä ja sitten toisaalta erilaisten muistiyhteisöjen menneisyydestä tai historiasta on molemmat puolet kiinnostaneet minua kovasti. Minä olen tähän muistamisen vimmakokoelmaan kokoelmaan valinnut kuusi sellaista teosta, jotka on erityisesti ilahduttaneet minua tai tehneet minun vaikutuksen tai tai joissa muistamisesta ja unohtamisesta paljastuu joku erityisen kiinnostava uh, uusi näkökulma. Se on usein uh, esimerkiksi sen tyyppistä, että, että laboratorioolosuhteissa ihmisiä pyydetään muistamaan jotain merkityksettömiä tavuja tai tai numerosarjoja ja niin poispäin. Ja sillä on itse asiassa uh, aika vähän tekemistä sen kanssa, miten muisti arkielämässä toimii. Nykyään tosin tieteessäkin ollaan kiinnostuneita tästä arkielämän muistista ja niin sanotusta ekologisesta muistitutkimuksesta, eli siitä, mitä elämän todellisissa tilanteissa tapahtuu. Mutta menetelmät on silti aina rajoittuneita ja niissä harvoin päästään tarkastelemaan sellaisia asioita, joita sitten kaunokirjallisuus ikään kuin semmoisesta runollisemmasta lähtökohdasta voi saada kiinni. Se lisä, mikä näistä kaunokirjallisista teoksista on oikeastaan tullut, on sen ymmärtäminen, että vaikka me puhuttaisiin kuinka henkilökohtaisista muistoista, niin niillä on aina yhteyksiä myös kulttuuriseen muistamiseen ja jopa kokonaisten kansakuntien historiaan ja muistamiseen ja unohtamiseen. Kaunokirjallisuudessa on joku semmoinen puoli, jolla se voi lähestyä näitä ilmiöitä ihan toisella, toisilla menetelmillä ja toisilla tavoilla kuin, kuin tiede. Kaunokirjallisuuden lukemisen kautta ihmiselle voi syntyä semmoisia oivalluksia, mitä ei koskaan tutkimuksesta voisi saada.